Kansalaisopistot ovat sivistyksen sampo, eli ihmekone, jota veivaamalla voidaan taikoa esiin rikkauksia ja erilaisia innovatiivisia koulutusmenetelmiä. Kansalais- ja työväenopistot ovat olennainen osa suomalaista koulutusjärjestelmää ja niiden ylläpitämisluvat tulevat suoraan opetus- ja kulttuuriministeriöltä. Kunnan kannattaa harkita räätälöityjen täydennyskoulutuspalveluiden tarjoamista kunnan henkilöstölle tai vaihtoehtoisesti mahdollisuutta tarjota kursseja ja koulutuksia työsuhde-etuina. Kansalaisopiston kanssa kannattaa tehdä yhteistyötä myös kuluvan vuoden alusta kuntiin tulleiden uusien tehtävien eli työvoimapalveluiden ja kotoutumispalveluiden tiimoilta. Ja hyvinkin konkreettinen esimerkki voisi esimerkiksi olla työttömien sakkomaksujen välttäminen siten, että kansalaisopiston kanssa voidaan suunnitella kurssi, jossa haetaan tarvittaessa opiskelijat esimerkiksi aamulla sinne opistolle miettimään tulevaa opintopolkuaan tai mahdollisuuksiaan työllistyä. Eli kansalaisopisto on ketterä ja hyvinkin innovatiivinen kehittämisen väline, jos vain sen omaa toimintaa on resurssoitu riittävästi. Ja mehän tiedetään, että tutkitusti toimintamme kasvattaa myös sekä henkistä että fyysistä hyvinvointia. Ja henkinen vireys ja toimintakyvyn säilyttäminen on erityisen tärkeää tietenkin ikäihmisten kohdalla. Mutta meille kaikenikäisille on tärkeää esimerkiksi nykyisen maailmanpolitiikan aikana valmistautua kriisinsietoon ja erilaisiin varautumiseen liittyviin tehtäviin. Kuntapäättäjän kannattaa huomioida paikallinen kansalaisopisto kunnan asiakirjoissa, kuten strategiassa, hyvinvointikertomuksessa tai kulttuurikasvatussuunnitelmassa. Tiedämme tutkitusti, että 1 euron panostus kansalaisopistoon tuottaa 3,4–5,6 euron hyödyt yhteissummana siinä, että yhteiskunta säästää esimerkiksi sote-kuluissa ja yksilön opiskelijan osaaminen kehittyy. Ja me kaikki tarvitsemme arjessa ja työelämässä erilaisia perus- ja kansalaistaitoja, jotka myös omalta osaltaan uudistuvat ajassa. Eli meillä kaikilla on varmasti kehitettävää myös näiden taitojen suhteen. Erityisen tärkeää on tietenkin estää digisyrjäytymistä kaikenikäisillä, mutta aivan erityisesti se koskettaa ikäihmisiä. Kannattaa resurssoida ja panostaa jatkossa omaan paikalliseen kansalaisopistoon ja erityisesti varmistaa, että kurssimaksut säilyvät myös jatkossa kohtuullisina ja kaikenikäisillä on mahdollisuus opiskella kansalaisopistolla. Sampon pitää jaksaa jauhaa rikkauksia myös tulevaisuudessa, eli elin- ja pitovoimaa kuntiin ja yhteisöllisyyttä ja hyvinvointia kaikenikäisille.